Tässä on valokuvattu värillinen valokuvaprintti. Samalla asetuksilla on kuvattu 2 väritargettia, joista toisella teemme ICC-profiilin tälle kuvalle. Ensin rajataan kuva targetista tarkasti reunoja myöten. Jotta kuvan analysointi onnistuu hyvin, on tarpeen asettaa kuvan valkotasapaino oikein. Se tehdään kuvan neutraalista kohteesta, esimerkiksi jostain harmaasta värinäytteestä. Kuvan sävykäyräksi asetetaan linear response, kameran profiiliksi asetetaan no color correction. Tärkeää on, että testikuvaa otettaessa käytetään samaa sävykäyrää kuin ICC-profiilin teossa. Kuvan tallennuksessa valitaan seuraavat arvot. 16-bittinen TIFF ja tässä vaiheessa ICC-profiiliksi valitaan Embed Camera Profile, joka tarkoittaa, että kuvassa ei ole mitään ylimääräistä ICC-profiilia mukana. Sitten tallennamme kuvan. Kun kuva on valmis, siirrytään toiseen ohjelmaan analysoimaan se. Analyysiohjelmana käytämme NXT-ohjelmaa, jonka on tehnyt Image Associates. Alkunäkymystä valitaan, minkälaista targettia halutaan analysoida. Seuraavaksi valitaan, minkälainen kohde on kysymyksessä. Tässä tapauksessa kohde on valokuva, joten valitsemme Prints and Photographs. Sen jälkeen haemme testikuvan, jonka haluamme analysoida. Ohjelmaa autetaan hieman merkkaamalla analysoitava alue. Sen jälkeen, kun ohjelma on löytänyt kaikki analysoitavat kohteet targetista, aloitetaan analyysi. Kun analyysi on valmis, meidän tulee vielä tehdä tarvitsemamme ICC-profiili. Klikataan Generate Color Profile-painiketta. Nyt väriprofiili on valmis ja voimme vertailla, miten se paransi värien oikeata toistuvuutta. Uusi ICC-profiili on tallennettu koneelle ja jotta saamme sen käyttöön, täytyy Capture One käynnistää uudestaan. Nyt Capture One on käynnistetty uudestaan. Jotta voimme tarkistaa, että ICC-profiili toimii kunnolla, lisätään se edellä käytettyyn testitargettikuvaan. Tässä vaiheessa voi itse tarkistaa visuaalisesti, että ICC-profiilin tekemät korjaukset ovat oikeansuuntaiset. Jos tulos näyttää hyvältä, voimme lisätä uuden ICC-profiilin kohdekuvaan. Kohdekuva on siis kuvattu samoilla asetuksilla kuin testitargettikin.
Käytämme uutta ICC-profiilia kopioon, jotta voimme vertailla lopputulosta alkuperäiseen. Ja niin kuin huomataan, värit muuttuvat melko paljon. Värien oikeellisuus on hyvä lopussa myös tarkistaa vertaamalla kuvaa alkuperäiseen fyysiseen versioon.